Harri. Tänään Harrilla on tärkeä päivä, sillä hänellä on ensimmäiset treffit Hannelen kanssa. Harri on päättänyt valmistaa Hannelelle munkkeja yllätykseksi. Munkkien paistossa Harrilla kävi köpelössä. Rasvakattila ylikuumeni ja syttyi palamaan. Paniikin vallassa Harri täytti vesilasin ja heitti sen kattilaan. Seis, pysäytetäänpäs tähän. Olisiko jotain pitänyt tehdä toisin? Liekkejä uhmaten Harri ottaa kattilan kannen ja tukahduttaa tulen. Tiukan tilanteen jälkeen Harrille tulee jano. Nyt kastuivat Harrin parhaat farkut. Ja enää 2 tuntia Hanneleen tuloon ja pitäisi vielä elokuvakin vuokrata. Nyt on saatava farkut nopeasti kuivaksi. Harri tekee hätiköidyn ratkaisun ja laittaa farkut kuivumaan saunan kiukalle. Ja varohousut jalassa Harri lähtee polkemaan videovuokraamoon. Seis, pysäytetäänpäs tähän. Olisiko jotain pitänyt tehdä toisin? Nyt on saatava farkut nopeasti kuivaksi. Harri päättää ripustaa farkut kuivumaan kodinhoitohuoneeseen kuivaustelineelle ja lähtee vuokraamaan elokuvaa. Hannele saapuu hetkenä minä hyvänsä. Se on varmasti Hannele, Harri ajattelee ja kiiruhtaa ovelle. Harrilla ja Hannelella on hauska yhdessä ja Harri on varma, että mikään ei voi enää pilata tätä iltaa. Kunnes elokuvailta saa yllättävän käänteen. Paniikissa Harri tarttuu Hannelea kädestä ja he juoksevat ulos. Seis, pysäytetäänpäs tähän. Olisiko jotain pitänyt tehdä toisin? Vastoinkäymisiin kyllästyneenä Harri päättäväisesti repäisee sammutuspeitteen ja sammuttaa television. Hanneleen ilmeestä päätellen Harrin toiminta on hyvin vakuuttavaa.